Juha Silander, mitä sulla on kädessä? Tässä on, kato, täällä piiskataan joukkueen lentoon tällä viirillä. Kyllä tosi hyvät fiilikset, että mä oon tullut tänne voittaa. Varmaan niinku kunnitkin ja niin tää on meidän turnaus. Tää on helppo homma. No tosiaan niin kuin sanoin, niin aamulla ollaan menossa ja mentiin aika myöhään tossa eilen. Käytiin jengin kanssa pientä palaveria tossa Tikkurilla parhaassa sporttibaarissa Allstorissa. Et meni kiinni siinä ja jatkettiin ihan tanssien merkeissä, mentiin karaokeen laulaa. Ja ihan hyvä fiilis mulla on tästä päivästä, että kello on nyt lähentelee 9 tossa tai 10 ja ensimmäinen peli alkaa. Et kyllä mulla on tässä vastustaja tänään on Rangers, niin on näköjään New York Rangersin pelipaidat niin kuin näet tosta. Niin kyllä mä luulen, että tästä ihan hyvä juttu tulee. Ja tässä on hyvä flow päällä tällä hetkellä. Niin kuin Härkönenkin, niin Härkönen lupasi tehdä 1 pisteen. Härkönen on piste per pelitahdissa. Ja Jere Sliippo on pakko nostaa esiin. Hän tuli kuitenkin nyt puolustajan paikalta hyökkääjäksi. Niin kyllä mä lupaan, että on kolmoskenttä, missä itse on mukana, niin tänään tapahtuu. Mennään näillä eteenpäin. Näillä eteenpäin, sen pitää. Yes, kiitos. Kuka laulaa? Tuli 1. Laakso. Organisaatio pelaa. Me saadaan ihan vitusti enemmän tilanteen kuin noin toiset. Oikeesti koko ajan. Meillä on tää oma alue on niinku hyvin hallussa. Ei ne pääse tonne ollenkaan. Hyvä pakit. Hyvä homma. Ei ne pääse. Mut kun mennään toinen kaverin alueelle, niin me tullaan tästä ja tähän vittu liukuu ja hakee jotain syöttöä. Ottakaa kiekko, me mennään tän taitojen kautta sisään. Ne ei pysty mitään, me ollaan sen verran paljon nopeampi. Tää on vitu ammattimaista. Ja oikeesti tullaan laidoista sisään, tullaan tähän keskelle, täältä saadaan haettu syöttöä tai punnerettu itse tai viedään tänne, mutta saadaan kiekko mukaan niille päätyy. Sitten tulee maaliko, meillä on 15 minuuttia aikaa tehdä maalista. Tai 2, tai enemmän. Yhtään ei mennä omiin, mutta pakit pitää samalla lailla. Come on, ajat. No niin, mennään! Selkeä AV-maali. Selkeä. Oltaan hakuneet. Sieltä tullaan, sieltä Teukka antaa sen tohon Nikulle. Rais lähtee tuolta, muistaa hakea alhaalta vaan. Papi kääntyy, kattoo tilanteen mukaan, niin sit voi kato Rais tuikkaa heti tonne. Nopea hyökkäys. Sitten oot messissä siellä.
Nyt on puheet pidetty, mutta tekoja aina. Vedän frontsiin. Mä pelas sille kun on. No niin, Miika sana. Mä sanon märkä! Mä sanon, että härkä! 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 Härkä!